Tiesittehän, että liikkumattomuus käy kalliiksi myös meillä Keski-Suomessa. Keski-Suomi on liikuntamaakunta, mutta arkiliikunnassa on edelleen paljon parannettavaa. 3/4 keskisuomalaisista liikkuu liian vähän ja jopa yli 80% on liikaa paikallaan päivittäin. Liikkumattomuus ja sen seuraukset aiheuttaa lähes 160 miljoonan euron lisälaskun vuosittain täällä Keski-Suomessa. Eiköhän me pystytä parempaan? Kyllä. Varmistetaan yhdessä, että Keski-Suomessa on tulevaisuudessakin hyvinvoivia työntekijöitä. Haastamme kaikki keskisuomalaiset toimijat mukaan rakentamaan entistäkin liikunnallisempaa Keski-Suomea. Tavoitteenamme on lisätä keskisuomalaisten fyysistä liikkumista ja vähentää paikallaanoloa 15% nykytilanteesta. Rohkaisemme kaikkia lisäämään liikkumista ja aktiivista arkea vaikuttavalla tavalla ja hyvällä yhteistyöllä. Ilman muuta kehitetään arkeamme turvalliseksi ja liikkumaan innostavaksi. Tämä kyllä onnistuu, kun varmistamme Keski-Suomen kunnissa liikkumismahdollisuudet, myös uusilla asuinalueilla ja kaavoituksessa. Pidetään myös työnantajat tietoisina liikunnan merkityksestä työssä jaksamiseen ja työhyvinvointiin. Kannustetaan liian vähän liikkuvia arkiliikuntaan ja varmistetaan ihan jokaiselle mahdollisuus liikkumiseen. Tuo on tosi tärkeää. Otetaan liikunta entistäkin vahvemmin osaksi varhaiskasvatusta, koulupäivää ja opiskelua. Kaikkien lasten ja nuorten, myös toimintarajoitteisten, on tärkeää päästä liikkumaan monipuolisesti. Kiinnitetään huomiota esteettömiin ja turvallisiin liikkumisympäristöihin. On tärkeää, että myös ikääntyville on tarjolla mahdollisimman monipuoliset liikkumisen mahdollisuudet. Nyt kaikki liikkumaan ja haastetaan myös kaverit mukaan.